No niin, morjesta taas kaikki, tässä on Minut Gamer ja yrittää taas pitkästä aikaa päästä sen Division 1. Kuten te ehkä muistitte viime kerralla, ei tiputtu, mutta siis me ei päästy Divari 2 pois, vaan jäätiin tänne ja voittiin sitten eka matsi, kun alettiin uudestaan yrittämään. Eli nyt meillä on 9 peliä jäljellä ja me tarvitaan 5 voittoa. Ja ei se nyt oo niin kuin todellakaan sen ei pitäisi olla niin vaikeeta. Mutta tää on kuitenkin Divari 2, täällä on jotain hyviä pelaajia. Ja sit jos siihen yhdistää sen, että mä en oo maailman paras pelaaja, ja sen, että EA väliin kusee silmään, niin mikään ei kyllä oo helppoa. Mut joo, sitten tulee heti joku suomalainen vastaan. Petoklubi. Okei, silloin BPA Squad, no itse asiassa siellä on kyllä aika paljon muutakin kuin BPA, mutta se on Bolasie, Aguero, Sanchez, Fernandinho, jotain Oscaria tai Serie A ja PSG-pelaaja. Joo. Hyvä chanssi heti alkuun. Hitto, kun se veti oikealla jalalla. Boom! Yes! 1-0 Sturridge! Mä oon pelattu aika hyvin, tää jatkaa tehdä aika paljon virheitä. Mut joo, on kuitenkin niin aikaisin vielä peli. Tai niinku... Mä en sanotaan niinku puhu enää. Kuitenkin vasta 8 minuuttia mennyt peliaikaa, että ei todellakaan olla vielä lähelläkään voittoa. Ou! Yes! 2-0 valkot! Boom! Se on siellä! Taas tää korvat on varmaan ihan fucked up, kun mä huudan tää mikki. Kattokaa, vähän onnekkaita pomppuja, valkot sieltä löytää tilaa ja iskee sinne. Sturridge! Mitä? Come on, Sturridge, kyllä tos pitäis tehdä. On, vitsi, mä ennustan hyvin. Aa, no se ei hirveesti auttanut näköjään. Voi ei ollut paitsi jo. Hazard. Niin nopee. Oh! Damn, oh, come on, tee se! Yes, 3-0! Noite skillien päättöksessä olisi vähän niinku puhtaampi maali ollut vielä enemmän niinku nautintoa silmille, mutta kyllä toi kelpaa. Ei, nyt oli huono. Loistava toinen kortua, hyvä. Nyt mä alan tekee typeriä virheitä. Oh, ei sillä mitään! Come on! Tää ei muuten tee. Mitä mä sanoin? Oh fuck, mitä? Wow! Mitä helvetti tossa tapahtuu? Okei, ei vielä mitään hätää, mut oikeesti me ei saada päästä sitä tasoihin. Se olisi niinku pahin niinku moka ikinä. En edes mä voin mokaa niin pahasti. Wow. Se on siellä 3-1 voitto ekasta pelistä. Vähän toi loppu alkoi pelottaa, mutta kyllä me silleen hallittiin tää peli. Joo, mennään seuraavaan matsiin. Joo, eli toi jengi toimi niin hyvin äsken, että mä ajattelin, että me samalla jengillä, mutta mä korvasin Remin Aguerolla, jota tosi moni on pyytänyt. Mä kokeilen jotain, fine. Katsotaan, minkälaista sillä pelata. Minkä sellainen jengi täällä on? Oh fuck, Gunner Lads, 85 rating. Bro. David Silva, Harry Kane ja Sanchez, Dots, Fabregas, Özil, Matic, Clichy, Company, Koscielny, Walker ja De Gea. Joo, ihan hyvä jengi. Mutta kyllä tästä pitäisi ottaa voitto kotiin. Come on, jätkät. Joo, hyvin meni. Aguero! Boom! Vähän tommonen maali, mutta kuitenkin ekan 5 minuutin aikana heti maali. Kyllä se katso eka, että onks toi Aguero, näyttää hito oudon, mut joo, 1-0. Aguero, siitä loistaisitko Sturridgeilta sinne. Eka vetää veskutorjun, mut saa sit reboundin. Mut siis tää jätkä kyllä vaikuttaa tosi vaaralliset pelaajat, en mitään miksi. Jokin siis se hyökkäystyylissä jotenkin niinku pelottaa mua tosi paljon. Saako tosta nopeet, vähän niinku mun siirtelee palloa tolle, just tykkää tommosista.
tekee paljon seiniä ja silleen. Niin se tekee seiniä, se on niinku... Se on rakennusmies. Jaja. Ou. Oh. Et sä... Oot sä tosissas? Siis toi sun palloon! Ei siis, ei taas tätä, ei taas tätä! Nää tuomarit on niin vitun huonoja! Toi on sun palloa. Toi on niin selkeästi sun palloon. Siis mä ymmärrän oikein sen, että tuomari tekee ton sen virheen. Mut siis... Oh my fucking god. Joo. Se pääs vaan... Face of you saamaan sieltä ja sitten... Bullshit rankkari, sitä tyypillistä. No niin, Abyss on mennyt vähän peissi. Joo, jos saisit on se kunnollisen ekan first touchin, niin olisi jees. Come on! Yes! 2-1! Volley! Volley, volley. Don't give a shit. Kuka on numero 8 jees? Aguero taas! Loistava Aguero. Mä oon ihan varma, että se ei saisi... Mä näin, että saakaa vetää sitä puskaa. Mä oon silleen, joo. Hienoo. Tää on Aguerolla joku semmonen pace-kortti. Niistä on ihan unstoppable. Sweaty! Yes, 3-1! Hazard! Se on siellä. Oli se vähän sweaty, mut you know... Aina Division 2, tää saa olla vähän HC. Kaikki muutkin jo. Miten ei ollut paitsio? Ei sitä, okei. Okay. Mitä vittua tapahtui? Siis miten se oikeesti? Kattokaa tätä. Joo, hyvä puolustuskomppani taas. Ihan loistavaa. Hyvin pidetty. Oot säkin kyllä meidän 86 CB. Please! Yes! 4-2, oli hyvä peli. Ja Di Maria viimeistelee hyvin. Noni, Aguero. Annetaan se olisi hattutemppu, jonka sä ansaitsit. Boom! 5-2. Aguero, ekas pelis hattutemppu. No, kyllä ihan hyvät pelaat vaikuttaa ainakin paremmat kuin Remi mun mielestä. Niinku about yhtä nopee, mut sit vielä kaikki muu on niinku paljon parempaa, että fuck. Ha! Odotit Sweatia ihan liian kauan, jätkä. Oh fuck, miks meni vittua silleen? Oh god. Heti tuli karma. Harry Kane. Ei. Miten tää on balanced? Ha! Oh my god, oh my god. Oi oi. Viimeistään tää vielä saan komea kutonen sinne. Oh, kyllä! 6-3. Ja voitto kotiin. Se on taas Aguero. 4 maalia. Jesus. Kattokaa sitä. Damn. Noni. Ja se on siinä. 6-3 voitto. Voittiin molemmat pelit tässä jaksossa. Eli hyvältä näyttää. Katsotaan vielä, miltä toi näyttää toi. Varsinainen tilanne. Joo. Eli 7 peliä pelattu. Kaikista voitto. Ja me tarvitaan enää 9 pistettä. Eli 3 voittoa. 7 pelistä. Todellakin pitäisi nyt olla tää homma paketissa. Mutta, you never know. Kiitos, kun tää video. Muistakaa, että tykkää, jos meidät tilaa mun kanavasta vielä tehnyt niin. Ja menkää seuraamaan Twitterissä, Twitchissä. Ei siinä muuta. Se on moro.